niin, moi vaan kaikille. Tervetuloa uuden videon. Eli tänään me pelataan tää En ole koskaan. Mä kysyn kysymyksiä kännykästä, täällä on joku applikaatio. Ja sitten jokainen saa tämmönen paperinpalanen. Ja sit jos on, mä kysyn esimerkiksi, oot sä koskaan juonut? Sitten kun vastaat olen tai en ole. Toivottavasti tästä tulee hauskaa. Kyllä tulee. No niin. Sulle. Oletteko te valmiita? No niin, kyllä. Valmiina? Jee. Lähette nytten. Ole. Let's go! No niin. Ensimmäinen kysymys on: en ole koskaan väärentänyt allekirjoitusta. Mikä teillä on? Ettekö? Olen. Nyt sä puhut paskaa. En ole. En oikeesti. Koulussa tai jossain. Joku vitoinen tuosta kokeesta. Mä oon niin rehellinen, että mä kerron. En ole tehnyt. Vitsi, sä oot tylsä. Yläasteella. Missä oot käynyt? Koulussa. Koulussa. Yläasteella. Jälki-istunut. Joo, äkkiä kaikki allekirjoittaa. Joku 5-6 Onks maa? Missä? Pankis. Siinä on kova. Toi on kovaa. Oikeesti. No niin. Eikä tarvi kysyä enempää, kun poliisit tulee koputtaa oven taakse. Seuraava kysymys on: en ole koskaan toivonut, että joku kuolisi. En ole. Ihan varmasti ainoa juttu. Sä oot niin ilkeä. Ei! Sä oot niin ilkeä, Se on ilkeydestä. Näet joku vitsi kun toi ois kuollut. Se on ihan crazy. Bullshit. Älä bullshit. Nyt kyllä puhutaan paskaa. En ole. Te ootte tylsiä. Voiks näitä vaihtaa? Seuraava kysymys on: en ole koskaan varastanut. En ole. No niin, Mä en puhu koskaan. paskaa. Aina puhuu paskaa rehellisen. Oikeesti. Väität sä, et sä et oo koskaan esimerkiksi ottanut sun äidin tietämättä joku pari euroa silleen pieneltä? Mä en muista tarkkaan. Siis, Mä en tarkkaan muista, mutta kyllä mä voin sanoa, että vähän keskelle. eli kisaat. Ei se on niin vaan keskellä. Eli seuraava kysymys on: en ole koskaan tutkinut kaverini kännykkää salaa. Et sä oot tutkinut sun kaverin kännykkää salaa ilman että se tietää. Olen. Kaikki on varmaan Kaikki. En ole. En oo koskaan. Suorakin. En oo koskaan. Suora WhatsAppin luo, katso viesti. Ei, en oo koskaan. Tiedätkö miksi? Miksi? Koska mulla ei oo kavereita. No, God! No, God, please, no! No! Tää on hyvä kysymys. On mulle. En ole koskaan nukahtanut oppitunnille. Ahkera on. Kuka ei oo nukahtanut tunnille? No me. Mä kerran Me. kuorsasin. Nukahtanut. Mä kuorsasin. Oot sä? Et. Millä tunnilla sä nukahdit? Äidinkieli. Äidinkieltä. Okei, se on tylsä. Se on tylsä, se on tylsä. No niin, mennään seuraava kysymys. No niin, nyt hei, otetaan Rohkea. vähän kovempia Joo. kysymyksiä. Anna tulla. Eli nyt on K18. Varsinkin näiden äijien kanssa. Seuraava kysymys on: en ole koskaan nukahtanut seksin aikana. Mikä? En ole. Oli. Sun vuoro. Se vaara. Seuraava kysymys. Ei ole tosissaan. Oikeesti. Olen. Oho. Seuraava kysymys on: okei, mä kerron kysymyksen, Joo. mutta sit mä vielä selitän teille tarkemmin. En ole koskaan harrastanut seksiä koulussa. Kaikki muutkin jutut, niinku esileikitkin lasketaan. Että et oo tehnyt mitään Joo. koulussa. Joo. No niin. Mä en tee. Keskitty kouluun vaan. Joo. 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 Onks mulla? Sä et oo varma. En ole. Sä oot niin. Kouluäiti. Oletko? Pitkä matikka. Kyllä sä muistat kuka sä oot. Ai. Joo, tää ei tietysti sauna. Seuraava kysymys. Me otetaan tänne erikoisvieras mukaan. Ahmet, tuu mukaan. Tuu mukaan.
Mahtuuko? Tuu, istu mun lattialle, saat yhden kysymyksen aikana. Jalla. Istu alas. Sulla annetaan vain yksi kysymys. Tää kysymys vaan. Sulle Sä on lähdet pois. omistettu. En ole koskaan ottanut videon panemisesta. Oh! Käyn Minne lähet? Minne tuu? Vastaa kun tosi mies. Vastaa kysymykseen. Oletko vai etkö ole? Oletko vai et oo? Tuu vastaa kysymykseen Istu. ja lähde pois. Joo mies. Ja vastaa. Vastaa kysymykseen ja lähde pois. Älä puhu paskaa. Se oli kova. Hei, haluatko yksityiskohtia? Se ei ole, kaikki vastaa. No niin, seuraava kysymys. Tää on näille äijille, jotka käy yöelämässä. Joo. Ja herää seuraavan päivänä jostain. Sulle. Eli en ole koskaan herännyt tuntemattomasta paikasta. Et oo. En ole. Come on. Et oo. Mä en. Kenen vaan sä heräsit? Laps. Minä. Ei. Ei täällä oo muita. Mä katson sua päin ja kysyn sulta. Ai minä. Eikö mun täti? Mun täti. No niin. Vastasin jo olen. Ei, missä? En mä kerro Milloin? enempää. Et kerro? Ei. Okei. No niin, elikkä vikakysymys on. Ja jos te nyt vastaat, niin nyt ollaan rehellisiä. Nyt ollaan rehellisiä. Kaikki on rehellisiä. No niin. En ole koskaan valehdellut jollekin henkilölle, niin kuin yleensä naisille, kaikki ollaan heteroja, jotta tekisin vaikutuksen häneen. Kiitos kun jaksatte ja katso tätä videoa. Toivottavasti teillä oli hauskaa. Tilatkaa kanavaa, tykkäätkää ja nähdään ensi videossa. Ciao moro!